Ja jes. Tänään pestään pyörä ja nyt käydään pari pointtia läpi siitä, että mitä kannattaa tehdä. Tervetuloa mukaan! Noniin, mitäs meillä on täällä, millä lähdetään pesemään? Mulla on vaahdoti, missä on pesuaine, sankko ja pari harjaa. Tää on mun lempiharja vaihteistolle. Tällä pessään muuten toi pyörä. Mä tykkään käyttää tätä vaahotinta ja yleensä mä aloitan pyörän pesemisen tosta vaihteistosta. No niin, ja nyt kun pesuaine on hetken aikaa siellä vaikuttanut, niin käydään läpi tämä vaihteisto. Tää on ollut tosi hyvä harja. Tässä on tosi jäykät noi harjakset, niin se ottaa hyvin tonne joka puolelle hammasrattaissa. Ja sitten se hösön megavinkki. Sen takia mulla on 2 eri harjaa, että toi toinen on tonne vaihteistolle, niin siellä on aina yleensä vähän öljyä, niin ei sotketa sitä muun muassa jarruihin. Siksi oma harja sitten tälle muulle pyörälle. Ja nyt kun vaihteisto on pesty, niin huuhdellaan se. Ja muistakaa pessä satulatoloppa hyvin. Tänne kertyy aina kaikkea. Iskari ja myöskin keula kunnolla. Ja nämä liukuputkat kannattaa sitten pessä hyvin. Ne kannattaa kyllä joka lenkin jälkeenkin puhistaa. Sinne kertyy paljon kuraa, niin pidetään ne puhtaana, niin pysyy keulatkin sitten kunnossa. Ja iskari, se kannattaa aina puhistaa hyvin. Mielellään jokaisen lenkin jälkeen. Ja nyt kun pesuaine on tehnyt työnsä tuolla vanteessa, niin harjataan nekin läpi. Mie pesen pyörän tällä lailla. Nyt se kuivataan ja sitten se lähdetään sotkeen uudestaan.